Moro. Mun nimi on Hannu Laukkanen. Ja mä oon Jenni Santaniemi ja me ollaan Kuren yrittäjiä. Yes. Me ollaan Jennin kanssa tavattu ensimmäisen kerran Oulun ammattikorkeakoulussa Terva Akatemiassa, joka on tällainen niin kuin yrittäjyyspainotteinen suuntautumisvaihtoehto siellä liiketalouden koulutuksessa. Siellä Terva Akatemiassa tosiaan on saatu ajatuksia ja ideoita ja kypsytty tavallaan niin kuin ehkä siihen suuntaan, että yrittäjyys on semmoinen niin kuin yksi varteen otettava niin kuin polku tehdä asioita ja luoda omaa uraa. Terva Akatemiassa sitten alettiin miettimään, että minkälaista yritystä halutaan laittaa pystyyn. Ja meidän tiimissä löytyi sitten yhteistä kiinnostusta muodista ja vaatteista ylipäätään. Sitten tosiaan huomattiin, että Oulustahan puuttuu tämmöinen tosi kiva putiikki, jossa myydään pelkästään suomalaisia vaatteita ja muita tuotteita. Niin siitä se idea meille sitten lähtikin. Sitten tosiaan koulun loputtua meistä tuntuu tosi luontevalta sitten Hannun kanssa jatkaa tässä Kuressa täyspäiväisenä yrittäjänä. Ja tässä nyt sitten ollaan oltu jo 5 vuotta. Niin, nyt kun tässä on hetki jo vierähtänyt yrittäjyyttä, niin tavallaan alkanut niin kuin paremmin hahmottua vielä se, että miksi aikoinaan on tähän tullut silleen alettua, niin se on varmasti myös semmoinen niin kuin vapaus niin kuin suorittaa asioita omalla tyylillä. Ja sitten niin kuin, no varmasti myös mikä etu meillä tässä on ollut, että kun me ollaan silleen kuitenkin kiehkeydytty niin kuin hyviksi kaveriksi myös, niin ollut silleen niin kuin ilo sitten yhdessä saavuttaa monenlaisia asioita. Mulla itsellä henkilökohtaisesti on ollut nuorempana semmoinen niin kuin haavekuva, että joskus olisi niin kuin kivaa tehdä jotain semmoista niin kuin hyvää, mutta tavallaan, että sit se olisi vielä myös tavallaan se oma elanto. Ja nyt tässä niin kuin meidän yrityksen arvojen mukaisesti, kun mennään, niin ne on aika lähellä sitä, mitkä on niin kuin tavallaan myös omat arvot, eli semmoinen niin kuin, että niin kuin eettisyys ja sitten ekologisuus, niin kuin tässä, mihin me pystytään vaikuttaa itse tämän kaupan niin kuin valikoima osalta. Yrittäjyys ei ollut ehkä semmoinen luontaisin urapolku, mitä mä silloin nuorena ajattelin, että mä tulisin tekemään, kun puhe siitä yrittäjyydestä on monesti vähän semmoinen negatiivinen ja pelottavakin ollut, mitä on kuullut. Mutta väärässähän sitä oli silloin, että tämä juttu nyt, mitä me ollaan tässä puuhasteltu, niin tämä on just se juttu, mikä niin kuin kuuluu tähän mun persoonaan tällä hetkellä. Saa valita tänne näitä ihania tuotteita myyntiin ja täällä tehdä töitä huippuyrittäjäkavereiden kanssa. Vapaus tässä työnteossa on niin kuin se itselle mahtavin juttu. Sen verran vielä haluan sanoa, että niin kuin seuratkaa teidän intohimoa, seuratkaa teidän unelmia, olkaa rohkeita ja niin kuin, siis uskaltakaa unelmoja, koska ilman niin kuin semmoista unelmointia, niin eihän mekään niin kuin olisi tähän vaiheeseen päästy. Niinpä.